voit kysyä uudesta. Miten se Dog Point syntyi? Siis mä en ihan tarkkaan tiedä sitä. Siinähän on Arto ollut tietysti niin kuin primusmoottorina, kyllä. Se on kaikella rakkaudella Arto Halosen suuri hulluus, joka tämän sai aikaan. Eli mä oon Arto Halonen, Dog Pointin perustaja, ensimmäinen festarijohtaja ja sitten myös taiteellinen johtaja. Sitten mukana on ollut niin kuin mun tietojen mukaan niin kuin Susanna Helg ja Kanerva Cederström ja Jouko Aaltonen. Niille kaikille on yhteistä semmoinen pyyteetön, raivopäinen, hulluna työn tekeminen. Ja se oli ensin ehkä joku tämmöinen tempaus tai ajatus. Kyllä mä sanon, että ilman Kai Huotarin panosta, niin Dog Point ei olisi sitä, mitä se on nyt. Mä oon ymmärtänyt, että Dog Point on syntynyt ihan puhtaaseen tarpeeseen. Oli hyvin vaikea saada suomalaista dokkaria silloin 90-luvun alkupuolella puolivälissä esille millään tavoin. Ne oli niin elokuvallisia, että ne kannatti nähdä Valkokankaalta. Niin kuin oli kollektiivinen halu saada dokumenttielokuvafestivaali. Ja mä oon tietenkin itse kauhean iloinen, että se tuli perustetuksi. Nyt ollaan tässä. Dog Point täyttää 20 vuotta.